mä olen! Uutta lihaa myllyyn! Älös välitä hänestä! Hän on söpö, mutta vähän. Täältä täytyy olla pakotie. Pakotietä ei ole. Ainut toivo on kuollon suloinen vapahdus. Wow! Ei voi olla totta! Minun armeijan! Kuupan! Kuupan! Mitä ikinä nuo ovat? Tuhoan sienivaltakunnan! Bowser on tulossa! Älä nyt! Ei voi pelkää koko ajan. Me pelastetaan hänet. Yes! Kultaa! Näytetäänkö niille? Tää on kivaa!